Oppitunti 1. Oppimisalustat ja elinikäinen oppiminen. Hyvää huomenta, Anna. Hyvää huomenta, John. Oletko koskaan osallistunut kurssille oppimisalustalla? Kyllä, olen käynyt useita verkkokursseja. Mitkä alustat valitsit ensin? Aloitin tunnetulla globaalilla alustalla. Mikä motivoi sinua aloittamaan siellä? Kurssikuvasto oli laaja ja uskottava. Oletko tarkistanut ohjaajan pätevyyden? Tarkistin heidän pätevyytensä ja kokemuksensa toimialalta. Miten valitsit tavoitteisiisi sopivat kurssit? Sovitasin kurssin tavoitteet ammatillisiin tarpeisiini. Pidätkö enemmän lyhyistä mikrokursseista vai täydellisistä erikoistumisista? Kokeilin molempia ja havaitsin erikoistumiset kattavammiksi. Saitko suoritettua kaikki sisällytetyt tehtävät? Sain tehtyä useimmat tehtävät harjoitellakseni uusia taitoja. Lisäsikö vertaisvuorovaikutus oppimiseesi arvoa? Vertaispalaute syvensi ymmärrystäni ja näkökulmaani. Olivatko keskustelufoorumit aktiivisia ja hyödyllisiä? Ne olivat aktiivisia ja sisälsivät usein arvokkaita oivalluksia. Arvostitko videoluentoja enemmän kuin lukuhetkiä? Arvostin tasapainoista yhdistelmää videoita, lukemista ja projekteja. Kuinka tärkeitä käytännön projektit olivat menestyksellesi? Käytännön projektit olivat välttämättömiä taitojen soveltamiseksi. Saitko todistuksen valmistuttuasi? Sain todistukset useista suoritetuista ohjelmista. Auttoivatko sertifikaatit urallasi etenemistäsi? Ne auttoivat osoittamaan sitoutumista ja uusia osaamisia. Tunnustavatko työnantajat nuo todistukset? Tunnustus vaihteli työnantajan ja toimialan mukaan. Oletko koskaan maksanut varmennetuista tunnistetiedoista? Maksoin varmennetuista valtakirjoista, kun ne toivat lisäarvoa. Tarjosivatko ilmaiset auditoinneitivaihtoehdot edelleen merkityksellistä oppimista? Auditoinneitivaihtoehdot tarjosivat huomattavaa sisältöä ilman pätevyyttä. Onko sinulla ollut teknisiä ongelmia alustoilla? Kohtasin satunnaisia toisto- ja navigointiongelmia. Olivatko asiakastuen vastaukset hyödyllisiä? Tuki auttoi, mutta vastausajat saattoivat olla hitaita. Suositko mieluummin kohorttipohjaisia kursseja vai omaan tahtiin suoritettavia moduuleja? Kohorttipohjaiset kurssit tarjosivat vastuullisuutta ja vauhtia. Paransivatko määräajat valmistumisastettasi? Määräajat pakottivat työn etenemään tasaisesti ja saattamaan työn ajallaan päätökseen. Oletko koskaan jättänyt kurssin kesken? Keskeytin joitakin kursseja, kun prioriteetit olivat ristiriidassa. Miten hallitsit ajankäyttöäsi verkko-opiskelussa? Aikataulutin viikoittaiset opiskeluajat ja suojasin ne. Teitkö montaa asiaa samanaikaisesti videoluentojen aikana? Vältin moniajoa säilyttääkseni täyden keskittymisen. Sovelsitko oppimiasi taitoja heti oikeassa työssä? Sovelsin monia tekniikoita käytännön projekteissa työssäni. Tarjosivatko alustat mentorointia tai valmennusta? Jotkut tarjosivat mentorointia premium-oppijoille. Nopeuttiko mentoroineiti kasvuasi? Mentoroineiti tarjosi räätälöityä ohjausta ja nopeampaa edistymistä.
Vertailitko kurssiarvosteluja ennen ilmoittautumista? Luin arvosteluja ja arvioin keskimääräisiä arvosanoja huolellisesti. Oliko harhaanjohtavia arvosteluja, joihin kannattaisi kiinnittää huomiota? Jotkut arvostelut vaikuttivat puolueelliselta ja vaativat tarkempaa tarkastelua. Kohtasitko aggressiivista lisämyyntiä alustoilla? Lisämyyntiä tapahtui erityisesti premium-kappaleiden ja tilausten osalta. Tuntuivatko tilausmallit kustannustehokkailta? Tilaukset olivat kustannustehokkaita usein oppiville. Suositko maksullista kurssikohtaista käyttöoikeutta vai tilauspalvelua? Valitsin tilaukset, kun suunnittelin useita kursseja. Vaikuttivatko yliopistojen kanssa tehtävät alustakumppanuudet laatuun? Yliopistokumppanuudet usein lisäsivät akateemista tarkkuutta. Oletko suorittanut ammattisertifikaattiohjelmia? Kyllä, suoritin data-analyysin ammattisertifikaatin. Arvostivatko työnantajat tuota pätevyyttä? Jotkut työnantajat arvostivat sitä suuresti, toiset taas painottivat kokemusta. Oletko kokeillut alustojen tarjoamia taitoarviointeja? Suoritin arviointeja osaamisvajeiden tunnistamiseksi. Olivatko oppimispolut hyödyllisiä edistymisen jäsentämisessä? Oppimispolut selkeyttivät kurssien loogisen järjestyksen. Tapasitko kollegoita, joista tuli ammatillisia kontakteja? Verkostoiduin kollegoideni kanssa, joista myöhemmin tuli yhteistyökumppaneita. Käytitkö alustaportfolioita töiden esittelyyn? Latasin projekteja verkkoportfolioon osoittaakseni osaamiseni. Integroituivatko alustat LinkedIniin saavutusten jakamista varten? Integrointi yksinkertaisti jakamista ja lisäsi näkyvyyttä. Olitko huolissasi opettajan sisällön uskottavuudesta? Tarkistin sisällön ensisijaisia lähteitä ja oppikirjoja vasten. Onko alustoilla koskaan ollut kiistanalaista tai tarkistamatonta materiaalia? Joskus oppijoiden kriittinen tarkastelu oli tarpeen. Pitäisikö alustojen vahvistaa kurssimateriaalien vertaisarviointia? Kyllä, vertaisarviointi voisi parantaa laatua ja luottamusta. Huomasitko trendejä mikrotunnisteissa ja osaamismerkeissä? Mikropätevyydet viestivät työnantajille tietyistä pätevyyksistä. Uskotko, että mikrotutkinnot korvaavat perinteiset tutkinnot? Ne täydentävät tutkintoja, mutta eivät vielä täysin korvaa niitä. Opiskelitko kielikursseja jollain alustalla? Suoritin useita kielimoduuleja parantaakseni kielen sujuvuutta. Paransivatko harjoitukset puhumistasi ja kirjoittamistasi? Säännöllinen harjoittelu ja palaute paransivat kommunikointikykyäni. Käytitkö laivistuntoja vai ennakkoon nauhoitettuja oppitunteja? Suosin laivistuntoja vuorovaikutuksen ja välittömän palautteen saamiseksi. Seurasivatko alustat edistymistäsi tehokkaasti? Edistymisen seuranta auttoi ylläpitämään motivaatiota ja keskittymistä. Arvostitko henkilökohtaisia oppimissuosituksia? Tavoitteisiini räätälöidyt suositukset olivat erittäin hyödyllisiä. Kohtasitko sisältöä, joka vanheni nopeasti? Nopeasti muuttuvat alat vaativat usein kurssipäivityksiä. Arvostatko kursseja, joihin sisältyy ajankohtaisia tapaustutkimuksia? Nykyiset tapaustutkimukset tekivät oppimisesta merkityksellistä ja käytännöllistä.
Oletko koskaan pyytänyt hyvitystä epätyydyttävistä kursseista? Pyysin ja joskus sain hyvityksiä huonosta laadusta. Suosittelitko kursseja ystävillesi ja työtovereillesi? Suosittelen vain niitä, joilla on todistetusti vastinetta rahalle ja vankat arvostelut. Uskotko, että verkko-oppiminen demokratisoi koulutusta? Se tapahtuu lisäämällä pääsyä erilaisiin aiheisiin ja asiantuntijoihin. Onko teknologian saatavuuteen liittyen yhdenvertaisuusongelmia? Kyllä, digitaaliset kuilut rajoittavat monien oppijoiden mahdollisuuksia oppia. Pitäisikö alustojen tarjota tuettua pääsyä pienituloisille oppijoille? Tuet ja apurahat parantaisivat osallisuutta. Uskotko, että akkreditointi kehittyy verkko-opetuksessa? Akkreditointi mukautuu tunnistamaan erilaisia pätevyyksiä. Muuttiko oppiminen urakehitystäsi? Se avasi mahdollisuuksia ja paransi ammatillista profiiliani. Suosittelisitko oppijoille oppimismatkansa dokumentointia? Kyllä, projektien ja pohdintojen dokumentointi osoittaa kasvua. Aiotko jatkaa oppimisalustojen käyttöä? Teen niin, koska elinikäinen oppiminen on välttämätöntä muuttuvassa maailmassa. Arvostan harkittua kuvaustasi verkkokurssikokemuksista. Oppitunti 2. Muistiinpanomenetelmien hallinta. Hyvää huomenta, Anna. Hyvää huomenta, John. Mikä on suosikkimenetelmäsi muistiinpanojen tekemiseen? Suosin Cornellin menetelmää strukturoitujen muistiinpanojen tekemiseen. Miten tuo menetelmä toimii käytännössä? Jaa sivuosiin vihjeitä, muistiinpanoja ja yhteenvetoa varten. Parantaako tuo formaatti muistamista? Se kannustaa aktiiviseen osallistumiseen ja säännölliseen arviointiin. Käytätkö koskaan mielekarttoja sen sijaan? Käytän mielekarttoja ideointiin ja monimutkaisten aiheiden käsittelyyn. Miksi mielekartat ovat tehokkaita sinulle? Ne paljastavat ihmissuhteita ja tukevat visuaalista muistia. Pidätkö enemmän käsin kirjoitetuista vai digitaalisista muistiinpanoista? Pidän parempana käsin kirjoitettuja muistiinpanoja alkuvaiheen oppimiseen. Miksi valita käsin kirjoittaminen koneella kirjoittamisen sijaan? Käsin kirjoittaminen edistää syvempää prosessointia ja muistamista. Milloin sitten käytät digitaalisia työkaluja? Käytän digitaalisia muistiinpanoja organisointiin ja jakamiseen. Mitä digitaalisia sovelluksia suosittelet? Suosittelen sovelluksia, jotka mahdollistavat tägäyksen ja haun. Yhdisteletkö menetelmiä parhaan tuloksen saavuttamiseksi? Litteroin usein käsin kirjoitettuja muistiinpanoja digitaaliseen muotoon. Auttaako tuo transkriptioprosessi muistia? Se vahvistaa oppimista toiston ja pohdinnan kautta. Miten hallitset suuria määriä muistiinpanoja? Luon kansioita ja merkitsen muistiinpanoja helpompaa hakua varten. Käytättekö johdonmukaista nimeämiskäytäntöä? Käytän otsikoissa aina päivämääriä ja aiheen avainsanoja. Tarkistatko muistiinpanoja säännöllisesti? Suunnittelen viikoittaisia ja kuukausittaisia arviointeja. Kuinka pitkiä arviointikeskustelunne ovat? Lyhyet ja keskittyneet sessiot ovat tehokkaimpia. Teitkö yhteenvetoja muistiinpanoista luentojen jälkeen? Kirjoitan lyhyen tiivistelmän ymmärryksen vahvistamiseksi. Käytätkö värikoodausta muistiinpanoissasi?
Käytän värejä korostaakseni keskeisiä kohtia ja teemoja. Parantaako väri ymmärrystä? Se auttaa erottamaan käsitteet ja priorisoimaan tietoa. Sisällytätkö kaavioita ja luonnoksia? Lisään kaavioita selventääkseni suhteita ja prosesseja. Ovatko kaaviot hyödyllisiä kielten oppijoille? Ne tarjoavat kontekstia ja visuaalisia vihjeitä sanastolle. Luotko muistiinpanoihisi kysymyskehotteita? Kirjoitan kysymyksiä testatakseni itseäni myöhemmin. Onko itsetestaus sinulle keskeinen tapa? Se on välttämätöntä pitkäaikaisen säilyvyyden kannalta. Miten merkität lukemat tehokkaasti muistiin? Alleviivaan säästeliäästi ja kirjoitan reunahuomautuksia reaktioista. Erotatko muistiinpanoissa faktat ja mielipiteet? Merkitsen mielipiteet ja mainitsen lähteet tosiasioihin perustuvien väitteiden osalta. Käytätkö malleja erityyppisille muistiinpanoille? Käytän malleja kokouksissa, luennoilla ja tutkimuksissa. Säästävätkö mallit aikaa ja lisäävätkö ne johdonmukaisuutta? He tekevät molempia, etenkin kiireen alla. Miten tallennat ohikiitävät ideat liikkeellä ollessasi? Käytän taskumuistikirjaa tai nopeaa äänimuistiota. Litteroitko äänimuistioita myöhemmin? Litteroin ja integroin ne päämuistiinpanoihini. Varaatko aikaa raakamuistiinpanojen järjestämiseen viikoittain? Varaan joka viikko aikaa muistiinpanojen kokoamiseen ja arkistointiin. Miten käytät muistiinpanoja esseiden tai esitysten tekemiseen? Poimin keskeiset kohdat, luon rungon ja laajennan yhteenvetojen pohjalta. Linkitätkö projekteihin liittyviä muistiinpanoja? Luon linkkejä ja ristiviittauksia tietoverkkoa rakentaakseni. Harjoitteletko aktiivista kuuntelua parantaaksesi muistiinpanoja? Aktiivinen kuuntelu auttaa vangitsemaan puhujan ydinviestin. Kysytkö luennoilla selventäviä kysymyksiä? Esitän ytimekkäitä kysymyksiä varmistaakseni ymmärryksen. Säilytätkö tasapainon yksityiskohtien ja selkeyden välillä? Kirjaan ylös olennaiset yksityiskohdat ja vältän sanatarkkaa litterointia. Miten käsittelet valtavaa tietotiheyttä? Tunnistan pääideat ja jätän aluksi huomiotta sivulliset yksityiskohdat. Teitkö muistiinpanoja yhdessä vertaisten kanssa? Jaan ja vertailen muistiinpanoja täyttääkseni aukkoja ja korjatakseni virheitä. Tarkistatko kirjaamasi tiedot välittömästi? Tarkistan epäselvät faktat luotettavista lähteistä pian tunnin jälkeen. Säilytätkö alkuperäisen kontekstin lainatessasi lähteitä? Merkitsen lähde- ja sivunumerot muistiin tarkkuuden säilyttämiseksi. Käytätkö muistisääntökeinoja muistiinpanoissa? Sisältää muistisääntöjä listoille ja monimutkaisille sarjoille. Opetatko muille muistiinpanojärjestelmäsi? Esittelen menetelmiä vertaisille ja oppilaille harjoitusta varten. Miten sopeutat muistiinpanojen tekemistä kielten oppimiseen? Lisään käännöksiä, esimerkkilauseita ja ääntämishuomautuksia. Sisällytätkö muistiinpanoihisi viitteitä toiston väleistä? Merkitsen kohteet säännöllisiä tarkistus- ja testausvälejä varten. Integroitteko multimediaa digitaalisiin muistiinpanoihin? Upotan kuvia, linkkejä ja lyhyitä äänileikkeitä tarvittaessa.
Suojaatko arkaluontoisia tietoja muistiinpanoissasi? Käytän salattuja muistiinpanoja tai lukittuja kansioita yksityisten tietojen säilyttämiseen. Poistatteko vanhentuneita muistiinpanoja säännöllisesti? Arkistoin tai poistan muistiinpanoja, jotka eivät ole enää relevantteja. Pidätkö yllä versionhallintaa kehittyville projekteille? Merkitsen versiot seuratakseni muutoksia ja edistymistä. Miten käsittelet ristiriitaisia tietoja muistiinpanoissa? Kirjaan ylös ristiriitaisuudet ja ilmoitan lisätarkistuksen tarpeesta. Asettatko oppimistavoitteita ennen muistiinpanojen tekemistä? Määrittelen tavoitteita huomioni keskittämiseksi ja nuottivalintani tekemiseksi. Pohditko nuottien tehokkuutta silloin tällöin? Tarkistan järjestelmään ja parannan käytäntöjäni neljännesvuosittain. Suositteletko yhtä parasta menetelmää kaikille? Suosittelen menetelmien mukauttamista yksilöllisiin oppimistyyleihin. Minkä käytännön vinkin antaisit oppijoille nyt? Aloita selkeillä tavoitteilla, käytä lyhyitä yhteenvetoja ja tarkastele niitä säännöllisesti. Kiitos kattavan ja mukautuvan muistiinpanojen tekemiseen liittyvän lähestymistavan jakamisesta. Oppitunti 3. Haastattelutaidot ja itsevarma läsnäolo. Miten valmistaudut työhaastatteluun? Aloitan yksityiskohtaisella yritystutkimuksella. Mitä yrityksen osa-alueita opiskelet? Tutkin sen missiota, tuotteita ja viimeaikaisia uutisia. Opitko yrityksen kulttuurista? Kyllä, luen arvosteluja ja työntekijöiden suosituksia. Analysoitko työtehtäväkuvauksen huolellisesti? Yhdistän taitoni kuhunkin lueteltuun vastuualueeseen. Miten valmistaudut vastauksiisi yleisiin kysymyksiin? Laadin ytimekkäitä vastauksia vahvuuksista ja heikkouksista. Käytätkö STAR-menetelmää käyttäytymiskysymyksiin? Käytän selkeyden vuoksi tilannetta, tehtävää, toimintoa ja tulosta. Miten valmistaudut teknisiin tai roolikohtaisiin tehtäviin? Harjoittelen asiaan kuuluvia ongelmia ja tapaustutkimuksia. Harjoitteletko ääneen ennen haastattelua? Harjoittelen ääneen hioakseni sävyä ja ajoitusta. Harjoitteletko simuloidun haastattelijan kanssa? Järjestän simuloituja haastatteluja mentorien ja vertaisten kanssa. Pyydättekö palautetta harjoitussessioiden jälkeen? Pyydän rehellistä palautetta ja teen parannuksia. Miten itse valmistaudut kysymyksiin, joita kysyt työnantajilta? Valmistelen oivaltavia kysymyksiä kasvusta ja odotuksista. Laaditko esimerkkejä mitattavissa olevista saavutuksista? Laadin mittareita ja konkreettisia tuloksia vaikuttavuuden osoittamiseksi. Miten hoidat ansioluetteloasi aukot tai puutteet? Kehitän aukot oppimisjaksoiksi tai tarkoituksellisiksi siirtymäkausiksi. Aiotko selittää, miksi lähdit edellisistä rooleistasi? Valmistelen ytimekkäitä, myönteisiä ja kasvuun keskittyviä selityksiä. Miten teet portfoliosi tai työnäytteisi? Valitsen asiaan kuuluvat osuudet ja merkinnät niihin selkeästi. Räätälöitkö portfoliosi haettavan roolin mukaan? Räätälöin sen esittelemään sopivimpia töitä. Miten suunnittelet pukeutumisesi haastattelua varten? Valitsen ammattimaisia vaatteita, jotka sopivat yrityksen kulttuuriin. Pidätkö tyylin lisäksi myös mukavuutta tärkeänä?
Pidän molempia tärkeinä, koska mukavuus tukee itseluottamusta. Miten valmistaudut virtuaalisiin haastatteluihin? Testasin kameran, mikrofonin ja internetin vakauden etukäteen. Säädättekö valaistusta ja taustaa videopuheluita varten? Varmistan hyvän valaistuksen ja siistin, neutraalin taustan. Tarkistatko kokouslinkin ja kirjaudutko sisään ajoissa? Liityn paikalle 5–10 minuuttia etuajassa mahdollisten ongelmien ratkaisemiseksi. Miten hallitset hermoja haastattelupäivänä? Harjoittelen syvähengitystä ja positiivista visualisointia. Käytätkö voima-asentoja vai maadoitusta ennen sisäänmenoa? Käytän maadoitusharjoituksia äänen ja ryhtini vakauttamiseksi. Miten valmistaudut henkilökohtaisiin haastatteluihin? Suunnittelen joukkoliikenteen ja varaan lisämatka-aikaa viivästysten varalta. Tuotko kopiot ansioluettelostasi ja suosittelijastasi? Tuon mukanani useita painettuja kopioita ja lähdeluettelon. Onko sinulla muistikirja ja kynä muistiinpanoja varten? Kannan niitä mukanani kirjatakseni ylös tärkeimmät kohdat ja seuraavat vaiheet. Miten valmistaudut keskustelemaan palkasta ja eduista? Tutkin markkinahintoja ja asetan selkeän palkkahaarukan. Otatko huomioon kokonaiskorvauksen, etkä vain palkkaa? Otan huomioon edut, bonukset ja ammatillisen kehityksen. Miten vastaat yllättäviin tai vaikeisiin kysymyksiin? Pysähdyn, hengitän ja vastaan mietteliäästi esimerkeillä. Myönnätkö koskaan, ette tiedä vastausta? Myönnän rehellisesti puutteet ja tarjoan keinoja ratkaisujen löytämiseksi. Miten osoitat kulttuuriin sopivaa ilman, että jaat liikaa tietoa? Korostan yhdenmukaisia arvoja ja relevantteja yhteistyöesimerkkejä. Keskusteletteko työhaastatteluissa pitkän aikavälin urasuunnitelmista? Kuvailen tavoitteita, jotka ovat linjassa yrityksen kehityskaaren kanssa. Miten osoitat innostusta vaikuttamatta epätoivoiselta? Osoitan aitoa kiinnostusta ja esitän älykkäitä kysymyksiä. Pidätkö jatkotoimia haastattelun jälkeen? Lähetän tiiviin kiitosviestin 24 tunnin sisällä. Mitä sähköpostin tulisi sisältää? Sen tulisi korostaa kiinnostusta ja viitata tiettyyn haastatteluhetkeen. Pidätkö yhteyttä haastattelijoihin ammatillisissa verkostoissa? Olen yhteydessä kunnioittavasti ja lisään lyhyen henkilökohtaisen viestin. Miten arvioit tarjousta, kun se saapuu? Vertaan sitä prioriteetteihin ja tekemääni markkinatutkimukseen. Neuvotteletteko ehdoista tarvittaessa? Neuvottelen kunnioittavasti ja käytän tietoja asiani tueksi. Miten käsittelet hylkäyksiä ammatillisesti? Pyydän palautetta ja pidän yllä rakentavaa sävyä. Käytätkö hylkäämistä oppimistilaisuutena? Analysoin palautetta ja hion valmistautumistrategioitani. Miten valmistautua henkisesti nopeisiin haastattelukierroksiin? Pidän selkeitä muistiinpanoja ja päivitän roolikohtaisia esimerkkejä kierrosten välillä. Sovitatko tyyliäsi paneelihaastatteluihin? Puhun jokaiselle panelistille, pidän yllä katsekontaktia ja olen ytimekäs. Miten hoidat ryhmäliikuntaharjoitukset arviointipäivien aikana? Tasapainotan johtajuutta ja yhteistyötä ja kuuntelen aktiivisesti. Valmistaudutko tutkimalla haastattelijoita aina kun mahdollista?
Tutkin heidän taustojaan löytääkseni yhteisiä kiinnostuksen kohteita ja yhteisiä yhteyksiä. Miten varmistat taitojesi eettisen ja rehellisen esittelyn? Esitän pätevyyteni rehellisesti ja tunnustan tiimini panokset. Valmistaudutko kulttuurisiin tai käyttäytymiseen liittyviin haastattelutyyleihin? Harjoittelen tilanneesimerkkejä ja osoitan sopeutumiskykyäni. Miten esittelet eri toimialoilta saatuja siirrettäviä taitoja? Kartoitan ydinosaamiset rooliin ja annan selkeitä esimerkkejä. Laaditko lyhyen urakertomuksen? Luon yhtenäisen tarinan, joka yhdistää menneet roolit tulevaisuuden tavoitteisiin. Miten säilytät itseluottamuksesi, kun kilpailet useiden ehdokkaiden kanssa? Keskityn ainutlaatuiseen arvoon ja valmistaudun huolellisesti. Harjoitteletko loppulauseita haastattelun loppuun? Valmistelen tiiviin lopetuksen, joka vahvistaa sopivuuttani ja kiinnostustani. Mikä on yksi kiistanalainen valmistautumistaktiikka, jonka olet havainnut? Jotkut ehdokkaat antavat liian käsikirjoitettuja vastauksia, jotka voivat vaikuttaa epärehellisiltä. Miten vältät kuulostamasta harjoitellulta ja pysyt samalla valmistautuneena? Harjoittelen joustavasti ja asetan autenttisen ilmaisun ulkoa opettelun edelle. Otatteko mentoreita mukaan loppuvalmisteluihin? Pyydän mentorilta palautetta ja harjoitushaastattelupalautetta ennen päivää. Miten sopeudut, kun haastatteluihin sisältyy odottamattomia arviointeja? Pysyn rauhallisena, noudatan ohjeita ja osoitan ongelmanratkaisutaitoja. Valmisteletko kysymyksiä monimuotoisuudesta ja inkluusiosta? Kysyn yrityksen arvojen arviointiin liittyvistä käytännöistä ja aloitteista. Miten osoitat eettistä harkintakykyäsi haastatteluissa? Esitän tilanteita, joissa tasapainotin eheyden ja liiketoiminnan tarpeet. Minkä viimeisen vinkin antaisit haastatteluihin valmistautuneille opiskelijoille? Harjoittele johdonmukaisesti, hae palautetta ja pysy uteliaana ja nöyränä. Aion soveltaa näitä strategioita ja valmistautua sekä perusteellisesti että aidosti.